T. ja tervetuloa Oke okay, Olla Rikki podcastiin, Suomen positiivisimpaa keskusteluohjelmaa mielenterveydessä, jossa oikeat ihmiset kertoo oikeilla termeillä omasta mielenterveydestään. Mun nimi on Juunas Nyyma ja toimin teidän isäntänä. Ja tänään studio meillä on Tuomas Kauhanen muusikko. Tervetuloa. Hei, mitäs, mitäs, kuuluu? Miten aamu on lähtenyt käyntiin? No ihan hyvin tota... Äh, panikinomainen herätys, että mä oon myöhässä jostain ja sitten nopeasti suihku ja pieni aamupala ja mä tulinkin tänne. Ja täällä mä oon ja mä en ollut kuin 15 minuuttia myöhässä. Mikä on siis mun kirjoissa sille tosi hyvin onnistuttu. Eli se ei ollut epärealistinen pelko herätissä, että tuota, niin jossain ollaan myöhäistä. Vähän <hysy> se <vähäsemme hysy> juttu. Miten tota niin korona-aika, miten se on vaikuttanut omiin töihin? Että ennen kuin lähdetään mielenterveysaspektiin, niin miten tämä aika on koetellut sua niin kuin Jaa, että niin kuin töihin vai? <hysy> <hysy> niin. <hysy> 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 en, en tiedä, kun... Mä en, älittää, että mä en ole mediaa seurannut tai yhtään kartalla, a, a, mitä luovalla alalla tapahtuu. Niin, niin, no siis tota, kun tässä luovalle alalle käynyt näin, että, että meiltä aika, niin mun, mun mielestä niin kuin aika lailla epäreilustikin vietiin työt. Tai siis niin kuin nyt alkuun ihan ymmärrettävää, että joo, tapahtumat kiinni, kaikki muu kiinni, mutta sitten tämä missään vaiheessa ollut niin kuin kohtelu, että sillä että karaokebaariin saa mennä. Laulaa laula kajakoon, kenkätyttöä mutta jos Kaija kolaa laulaa samassa, samankokoisessa baarissa sen -tytön, niin sit siellä saa ollakin vain joku kymmenen ihmistä. Joo, ei se ole mitenkään realistista tai reilun tuntusta, että ja puoluekokouksissa saa tota, niin edustaja, edustajat, istuvat istuu vieri salit täydeltä, mutta sitten tuota, niin teatteri, elokuva, elokuvasali tai keikalle et voi mennä. Niin, et toi, toi, tuntuu vähän tyhmältä, koska tässä mun mielestä se, että jo, mä ymmärrän siis kaikki rajoitukset. Mm -hmm. Mä en ole mitenkään niin kuin koronaskeptinen tai... Mm -hmm. ää, Kriittinen mä nyt on kaiken suhteen, mutta tämä on aika mun kokemuksen mukaan aika hyvin todellinen tilanne. Ja se vaan, että pitäisi olla joku logiikka tuossa, että, että, jos sit ei saa olla ihmisiä vierekkäin, niin ne ei saa olla missään vierekkäin. Että ei, niinku, ei se niin, niin toimi, että, että saa mennä, mutta siellä ei saa olla esiintyjä. No. what? Joo. Tai teatterit ei saa olla auki. Ja sitten lisäksi, mikä, on, mikä, mä oon kokenut henkilökohtaisesti turhauttavaksi. En, ja en ehkä niin paljon itseni, vaan ennen, ennen, kaikkea niin yleisesti ja myös monen, monen mun kollegan puolesta on se, että kun valtaosa mun tuntemista musaalan ihmisistä on freelancereita. Me on to, me, olla, me toiminimi tai me ollaan pienyrittäjiä tai ammatinharjoittajia. Niin eihän me olla minkään tukien piirissä. Meillä ei ole minkään näköistä työttömyysturvaa. Uh, tai siis teoriassa on, <laughs> mm -hmm. yritin, hakea, yritin hakea, kun oli neljän kuukauden jakso, että ei tullut mitään rahaa sisälle, mutta sitten mulla oli veroja varten niin rahaa mm -hmm. firman tilillä, niin että oli oikeutettu toimeentulotukea. tukea. Oh, yeah. <laughs> mutta tota, mulla on ollut silleen hyvä tilanne, että mä oon kuitenkin pärjännyt. Mulla on ollut muita duuneja. Oon, tota, niin keikat vietiin jo, ja mä en haluaisi miettiä, kuinka paljon mä oon menettänyt rahaa keikkatulojen mm -hmm. muodossa, mutta... Mulla on mun Sonnin taakka podcasti, mitä mä Bradin kanssa teen ja mulla on mun Blueprint-radiohjelma, mitä mä Bradin kanssa teen, mm -hmm. terkut Bradille, äh, ja sit mä oon oikeastaan ollut silleen hyvässä tilanteessa, että, tota, äh, että on ollut tosi luova, ollut, niin mä oon ollut, mulla on ollut tosi luova ajanjakso nyt elämässä, niin mä oon oikeastaan, kun tämä homma alkoi, niin, niin se on vähän semmoinen musaalan musa vitsi, että aina kun nähdään jossain, festareilla tai jossain alan tapahtumassa ja sovitaan kauheasti yhteistyötä. Mm -hmm. Et pitäisikö tehdä jotain yhdessä? Niin mä rupesin sitten soittelemaan perään, että nyt on nyt aika. Joo, nyt on varmasti ollut aikaa ja kyllähän niin tällaiset tilanteet, että korona-ajan jaksokin, niin varmasti niin kuin saa paljon tuota, niin bensaliäkkeihin sitten, kun kirjoita, kirjoittaa musaa tai luo sitten uutta. ja Tässä on niin kuin riittää paljon kerrottavaa sitten monelle albumillekin. No se on kai vähän joko tai, mitä mä oon monen, monen friendin kanssa puhunut, niin toiset on mennyt aivan lukkoon, että mikään ei ole inspannut kun, ne, kun ne on saanut vaikka inspiraatiota on kiertua elämästä ja muista tämmöisestä, mm on -hmm. ollaan keikoilla, nähdään ihmisiä, kulatarinoita, niin tota, ja mulle taas jotenkin tämmöinen nyt sopi tosi hyvin, että kaikki seis, ja siis se on, niinku, tämä on tosi erikoista, että on ollut samaan aikaan niinku, ehkä stressaavimmat puolitoista vuotta sille tulevaisuuden suhteen, mutta sitten mun on ollut jotenkin tosi helppo olla, kun tuntuu, että monta vuotta on vaan pahtanut, menee eikä aika niinku, ehtinyt pysähtyä. <coughs> Ja tota, mä olin onneksi just silleen, olin, mulla oli, ei mennä vielä siihen nyt niin varsinaisesti, mutta mulla oli muutama vuosi sitten aika niin kuin tosi diippi masennusjakso. Ja mä olin aika lailla niin kuin toipumassa siitä. Ja se teki tavallaan ihan hyvää, että nyt sitten kaikki menikin, kaikki menikin pois, ei päässyt siihen vanhaan kiertuen rutiiniin. Ja sit mulla oli aikaa just mennä studioon, tehdä eri ihmisten kanssa duuneja. Mä vähän alkaa etsiä itteeni uudelleen niin kuin artistina, koska mä koen, että semmoinen musea, mitä mä olen tehnyt aika pitkään, niin että tota, et mä olen vähän niin kuin, tavallaan tehnyt sen kaiken, mitä mä sillä saralla haluan saavuttaa. että Se ei oikein tarjonnut mulle mitään. Ja sitten mun viime levy oli jo semmoinen, että oli niin kuin askelia poispäin siitä tyylistä ja nyt oli sitä aikaa alkaa miettiä jatkumoa Kokeilla uusia juttuja vähän. Mä oon treenannut laulamista esimerkiksi tosi paljon mm -hmm. tällaisia asioita. Niin, niin mulle periaatteessa tämä puolitoista vuotta on ollut, on, on ollut stressaava, mutta sit mä oon aika kiitollinen kuitenkin tästä, että oli pakko pysähtyä. Eli tuli sellainen luontainen stoppi, mikä niin surullisesti johti masennukseen, mutta kuitenkin se oli ihan Ja Nyt lähdetään purka purkamaan mielenterveysaspektia ja sitä mielenterveysaspektia, oh, yeah. koska ollaan mielenterveyspodcastissa ja lähdetään syventymään siihen sun tarinaan. Eli omin sanoin, ole hyvä, kerro. Millainen on sun historia mielenterveyssaralla? No, tuota noin. Uh, niin, mistä sitä nyt aloittaisi? Ihan mistä sitten? vaan. Tämä on yleensä uh, vieraankin ongelma, kun ei tiedä mistä aloittaa, mutta aloitat jostain uh, no Ensimmäisen ja kerran mulla on niinku diagnisoitu masennus. Uh, mä Okei. Okay. Koska silloin, silloin mä oon niin jotkut lääkkeet saanut ja mä muistan, että mä en halunnut syödä niitä. Tota, mä, en, mä muista, mihin se nyt, on. oliko se nyt se ahdistus vai masennus vai mitä, mitä, ikinä se onkaan. mutta kuitenkin siitä niin teini-ikäisestä, teini lähtien niin, toto, on ollut enemmän tai vähemmän toistuvia masennusjaksoja ja on semmoinen vähän jatkuva ahdistuneisuus ja levottomuus. Ja no ADHD on niin kun, diagnosoitu ihan muksuna ja siinähän nyt on aika usein niin kun, liitän näissä liitännäissairautena tulee sitten debis, saat sen kaupan päälle. Mm -hmm. Ja tota, niin, niin, että onhan ton kanssa joutunut painimaan. Ja on mulla ollut pitkiäkin jaksoja, milloin mä on ollut suht fine. Ja nyt itse asiassa mä koen, nyt mulla on ollut just tää viimeisin vuosi about, on ollut ehkä mun niin kuin, miele mielenterveyden kannalta niin paras mikä mulla on ollut sitten lapsuuden. Et, et, ei niinku minkään näköistä oireilua. Sä oot tosi nuorena saanut se eka masennusdiagnoosi, niin kerro vähän millaisia fiiliksiä, miten sä rupesit oireille ja missä vaiheessa se huomattiin, kuka se ennen kaikkea huomasi, että voisi olla, vois olla masennusta? Hmm. No siis tota, mulla, se... no, mä, mä, mulla, on ollut siis ihan niin kuin lapsesta asti ja niin kuin esimerkiksi niin kuin sellainen jatkuva kontakti niin oliko se koulupsykologi vai koulupsykiatri? Koulupsykologi taisi olla. Koulupsykologi taisi olla, joo. Ja, jo. ja tota, mua siis, mua, siis, alettiin kiusaamaan oikeastaan päiväkodissa. Mm -hmm. Ja sitten se jatkuu koko alaasteen Ja tota, niin kuin, kai mä nyt silloinkin on ollut masentunut, mä en tiedä. Mä en, mä, en, mä, en, mä en siis ihan rehellisesti muista niin kuin mun lapsuudesta, kun semmosia, niin kuin, niin kuin mä en osaa laittaa aikajanalle kauheasti asioita. Mm -hmm. Ja tota on myös aikapäiväisesti niinku muiden kertomusten varassa, koska on kai vähän niinku aktiivisesti pyrkinyt myös unohtamaan. Mutta tota Niin, mua, mua tosiaan, mua alettiin, mua alettiin kiusaamaan koulussa. Ja se oli se oli oikeestaan niinku, aika aika lailla sitä, että mä sain turpaa niinku joka päivä. Mm -hmm. ja Tuttu tunne. Ja siis niinku mä synnyin siis keskusena ja mulla oli jonkin verran niinku mun motorinen kehitys oli jonkin verran jäljessä lapsena ja mm -hmm. myös mä en hahmottanut etäisyyksiä. Mä olin vähän semmoinen, että niinku, kun piti leikkiä muiden kanssa, niin mä olin vähän semmoinen niinku sählä. Mm -hmm. Että niinku, ja vahingossa saatoin rikkoa jotkut hiekkalinnat tai jotain muuta tällaista. Näin. Ja... Sitten tota... Kyllähän mun niinku sen muistan siitä, että mulla on niin lapsesta asti semmoinen vahva tunne, että mä en ole niin yhtä hyvä kuin muut. Mm -hmm. Ja sitten tuommoinen ajatus on nyt ihan luonnollisesti, jossa, jossa pitkään ruokit sitä ja sitä vahvistetaan, niin mulle kävi sillä. Että, että se perus oli se, että mulle ruvettiin nauramaan tai ilkkumaan ja sitten mä en jotenkin niin kuin handlannut sitä. Ja sitten mä reagoin, niin kuin näytin, näytin, että se tuntui pahalta tai että mä ärsyynnyin niin sitten tuli turpaa. Ja sitten se oikeastaan niin siinä jossain vaiheessa, niin kuin, siihen oikeastaan pystytty puuttumaan mitenkään, niin kun, eihän koulu sellaisia keinoja ole. Ja sitten se oikeastaan niin kun, loppui siinä niin kun, ala ja yläasteen taitteessa, kun mulla oli siis semmoinen henkilökohtainen kouluavustaja, mm? joka tuli mulle kolmannen luokalla, jonka jonka, jolla oli niin kiva duuni, että sen piti vähän istua siinä vieressä ja katsoa, että mä keskityn asioihin, mm -hmm. Ja tota, niin se sanoi mulle sitten, kun mä olin menossa yläasteelle, että, että jos et sä rupea puolustautumaan, niin, kuin, niin toi ei lopu ikinä. Niin sitten sit mä rupesin tappelemaan. Ja sitähän, sit, sitähän se, niin kuin, tota, se kääntyi vähän päällä ailleen, se kohomma. Että, että kun mä oon ollut aina aika herkkä ja sitten yhtäkkiä mun piti opetella oleenkin tosi kova. Ja sitten mä huomasin, että hei, mä oon ihan hyvä tappelemaan. Ja mä sain jonkinnäköistä niin kuin, jälkikäteen ajateltu, niin eihän se kunnioitusta ollut. Mutta jonkinnäköistä niin kuin, arvostusta ja ehkä se, että mua ruvettiin vähän pelkäämään ja pitämään arvaamattomana. Ja mä sitten tulkitsin, että hei, mä saan olla rauhassa ja tyypit katsoa mulla vähän ylöspäin. Niin, että tätähän mä nyt jatkan. Ja sitten tuntuu, että mä olin niin niinku, en, en, mä niin riitaa oikein hakenut, mutta ei sanotaan, että jos joku haluaa tuli pyytää tanssiin, niin ei, tota, ei kovin montaa kertaa niinku, yhdyttää siihen omaan mm. lähin. Ja tota se nyt sitten juonsi sitten niinku, että kyllähän se ramppaamaan niin aika, niin kuin teininä, niin joutui ramppaamaan niin kuin harva, harva se, viikko joutui käymään niinku, jossain kuulustelussa tai mutta tollaista noin ja sitten jossain vaiheessa, jossain vähän mä aloin käymään sit tota sellaisella terapeutilla. Se oli enemmän niitä, niinku, vähän niin kuin vihanhallintatyyppinen terapia. Ja sielläkin nousi se niinku, masennus esille. Tai se niinku rupesi miettimään sitä. Mm -hmm. Ja silloin mä sain jotkut niinku lääkkeet. Mutta mä, sitten mä jotenkin ajattelin, että en mä, nyt, mitään lääkkeitä ala syömään. Mä oon, ihan, mä, mä oon ihan, kunnossa. Et olisin, että olisinko mä ollut sieltä 18, Niinku tuli ekan kerran semmoinen niin kuin kaiken panikki paniikkikohtaus, ahdistuskohtaus ja semmoinen, että ei enää niin pysty, unet lähti kokonaan. Ja... Se oli, se oli, se oli, no oli, crazy, no oli crazy aikoja, niin Ennen kuin mennään eteenpäin siihen panikkikohtaukseen ja tota, niin aika alle eteenpäin, niin kyllähän se on vaikeana lapsena, ja kaikki varmaan pystyy kuulijat, katsojat ymmärtää sen, että kun var kiusaaminen varjostaa, ja jos sulla se on alkunut siellä ihan tosi tosi, tosi muksuna, niin et on sellainen vaikeuksia sitten hahmottaa, että tota, niin mitä on tapahtunut ajan jaksona. Koska mä muistan, siis mu mulla alkoi, äh, tota niin verbaalinen kiusaaminen alkoi alasteella, ja sitten se muuttui fyysiseksi yläasteella. se oli sellainen kolmen tyypin porukka, jotka mätti mua turpaa viikoittain. Niin sitten mulki on vähän vaikeuksia yläasteen suhteen laittaa sellaiseen kronologiseen järjestykseen tiettyjä tapahtumia. Koska mua varjosti se joka aamu pelku, kun mä herään kouluun, niin että jossain vaiheessa ne jotenkin saa mut saadettua jonnekin ja sitten taas tota, niin mätetään turpaa. Mulla mä paljon yhtymäkohtia tuosta tota, niin omaa historiaa kanssa, että miten niinku... Mä löin, mulle mulle tapahtui se käännekohta sitten, et totani, koska mäkin olen ollut herkkä ihan muksus, muksusta asti ja mä olin herkkä läpi peruskoulun. mulla vasta niin parinkympin paikkeilla mulla tuli se käännekohta, että nyt tota tuli kiusaaja ja mä käänsin kytkintä. nyt mä en vittu alistu enää yhtään perkelle kenellekään. Ja se oli tosi brutaalia ja mäkin löysin sellaisen vaihteen, että jos mä en rupea puolustaa itteeni, niin ei tämä ikinä lopu. Ja sehän on ihan tottakin kiusaamisen osalla. Ja nykypäivänäkin kouluna on tosi vaikeaa niin löytää keinoja. Ja varsinkin omat muksut on 70 on ala jo, niin mäkin puhun niille kiusaamisessa, kerron omasta historiastani, jota, niin kerron, mitä se pahimmillaan tekee, että mä en halua, että he on kiusaajia, tai ja pahempaa, että he joutuu kiusatuksi, koska mä haluan tietää, jos he joutuu kiusatuksi, koska mä tuun puuttumaan siihen ja se loppuu kuin seinään. mä seison siellä koulun pihalla vaikka vaatimassa, joka helvetin välitunti, että ei tapahdu. Ja mä menen tosi pitkälle, että mä suojelen mun muksuja sieltä tuota, niin koht- sieltä, Mutta kun sä rupesit sitten käännyit aggressiiviseksi ja rupesit tappelemaan, niin Oliko se sulla sitten, kun sä sanoit, että sä olit hyvä, huomasit, että sä oot hyvä tappelee, niin oliko se sun mielestä enemmän niin kuin taitoa tapella vai oliko se sellaista brutaalia päättäväisyyttä? Koska mun kohdalla se totani, ilmeni vaan, niin kuin, että mä en ole ollut näin kookas aina ja mulla sitten se oli sellaista niin kuin, tosi peräänantamaton, päät, peräänantamaton päättäväisyyttä. Et kun mulla oli konfliktitilanne, niin mä näytin siltä, että mä olen järkkymätön ja mä revin sun pään irti jos sun tarvisi. Niin kumpaa se oli sulla? Se oli vähän molempi. Mä olin, mä, olin <coughs> mä olin joka atleettinen, mä pelasin koripalloa ja tota, ja siis mehän treenattiin. Mm -hmm. Siis me, mun, mun oli, mun edes paras kaveri ja tota, Porvossa ei ollut ihan hirveästi maahan, mutta ihmisiä. Ja, tota, hän koki aika paljon sitten niin kuin rasismia. Ja siinä sitten sivussa, kun todistin sitä, niin ed edelleenkin mä en siis kestä yhtä. Mulla on niinku se edelleen triggeroja, mutta mä, niin mä, en, mä en siedä on, siis on ihan sama. Ja, ja tota, me sen mun niin parhaan friendin kanssa, niin, niin, me ihan siis harjoiteltiin. Tappelua. Joo. Ja sen isobroidit opetti jotain, miten lyödään oikein ja mihin, mihin kannattaa lyödä. Ja. Okay. Miten pusketaan pää oikein ja mm -hmm tosi, tosi niinku, jälkikäteen, niin tosi fiksu opettaa nyt muksuille. Mutta sitten taas, että se oli, se oli vähän se arki sitten, että se niin kuin, niinku sanoin, että vaikka, vaikka me ei oltaisi haastettu riitaa, tai aina kun lähdettiin jonnekin, niin, niin ongelmia vaan tuli. Niin mieluummin sitten se, että pystyy tai tietää jotenkin, miten puolustautuu. Ja tota, mutta osahan siitä oli vaan semmoista niin kuin, niinku, täysin niinku berserk, berserkki menemistä, että niinku kaikella, mikä, mikä, on käden ulottuvilla ja mm -hmm. sitten sen jälkeen toista Millainen se fiilis, kun sä puhut modista, niin jos mä, jos mä, ymmärrän oikein, niin se on vähän niinku sellaista, niinku, tota, niin, jos mä heijastan itteen, niin, kun mulla tuli konfliktitilanne omassa, omassa tota, niin, menneisyydessä, ja kun mä menin siihen modiin, että mä oikeasti revin suuta pään irti, niin vaikka se äiti sitten tota, niin niin mulla oli jotenkin sellainen fiilis, että, että mulla ei niin kuin, syke ei noussutkaan. Mä en ollut paniikissa, mä en ollut hädässä siitä, vaan mä olin koko ajan niin kuin, siitä tilanteen tas tasalla. Ja, tota, niin mä tappelin niin kuin, silleen, pääni sisällä tosi rauhallisesti, mutta niin kuin, päättäväisesti. Että, että se on niin kuin, sellaista valkoista raivoa, että mulla ei oikeastaan syke nousu, mutta mulla on vaan niin päättäväisesti, että sä, sä, oot, sä oot konflikti, joka mun pitää päihittää. Mutta pitäisi niin, että mä en niinku muista. Tai siis se on ihan luontavaa, mä oon treenannut paljon niinku aikuisia. Sitten niinku... se nuorena, kun jouduttiin noihin juttuihin, niin yksi, yksi semmoinen keissi päättyi siis niinku todella, todella huonosti, jonka jälkeen mä päätin, että, että nyt tähän loppuu Ja että, jos mä ikinä joudun tähän tilanteeseen, niin mä haluan oikeasti tietää, tietää että miten, näissä selvitään ilman, että toista täytyy niinku vammauttaa. Tai sillä, että niinku... Että ei niinku, tarvii hakata ketään mitä, mihinkään henki Ja jos mä olen treenaa just eri itse Ja mm -hmm. löysinkin niistä sitten semmoisen vähän uuden suunnan ja intohimon. Mutta tota, uh, nii mulle, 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 kävi usein niinku niin, niin että, että, tavallaan mulla vaan pimeni. En mä niinku muista niistä yhtään mitään. Et mun kaverit sanoi aina sen, että sit, sit vaan niinku että mä alan tappeleen, kun mulle nousi semmoinen tosi erikoinen virne naamalle. Mutta Mä en ikinä näyttänyt vihaiselta, mutta sitten jotenkin vaan niinku. Ja siis Scrumman kanssa se, että niinku nyt niinku sellaiset reaktiot, mitkä, mitä, mitä, tapahtuu, kun joutuu konfliktitilanteeseen, että näkökenttä kapenee ja menee semmoiseen niinku taistelumoodiin. Toi on kaikki kovin tuttu. Tuota, niin Oletko kohdannut sun kiusaajia nyt sitten aikuisia, koska mulla oli episodi me oltiin joskus niin kuin päälle parikymppisenä, me oltiin Helsingin yössä. Ja tuota, niin mä näin yhden siitä tuota niin, kolmikosta, joka veti mua turpaa tuota niin, kadulla kävelemä saman kaveriporukkaansa Ja mulla ikään vino ei siis, mulla pimeni ja mä, mä niin brutaalisti se jätkän siihen maahan. tota niin, henki jäi ja niin tiedän, että, että ei ole vammautunut ja se oli lyhyt se mun hyökkäys, mutta se oli niin brutaali, että sen kaveritkaan siinä ei tehnyt mitään ja kyllä mä olen kokenut siitä sellaista mielihyvää, että ne sadat iskut, mitkä mä otin sulta vastaan, niin nyt sä sait kolme, neljä, viisi ehkä mm. perille. Miten sä, mitä sä ajattelet sun kiusaajista nykypäivänä tai ootko sä kohdannut heitä? Äh, no tota, aika, aika, aika monelle mä kyllä kostin ja niin kun silloin, kun osat vaihtuivat niin. Mm. Et kyllä niinku, kyllähän, se vähän muuttui se, muuttui se dynamiikka. Että. Ja joidenkin kanssa mä oon silleen, että jos me törmätään, niin no, mä oon, siis aikuisia sitten muutaman kerran istunut alas heidän kanssaan ja kertonut sen asian et, niinku muutamalle, että, et niinku millaisia seuraamuksia sillä oli. Ja tota, mm, kyllä mä olen, tota, mä nyt sano, että mä oon ystävä kenenkään. En. Mutta semmoisia, että jos me ollaan niinku, jossain törmätään, niin ei ne, niinku, kyllä mä voin moikata niitä. Tälleet, ei, ei, ne, ei ne nosta mulle enää mitään sellaisia niinku, niinku, ikäviä muistoja, mutta kyllä mä oon niinku, pystynyt antaa anteeksi. Ja se on musta aika niinku, oleellinen asia niinku, kaikessa eteenpäin menemisessä. Et. Niin kuin ehkä tämä nyt vanhemmiten on tullut siihen ajatukseen, että ei niin halua kantaa kaunaa. Kyllä se on niin, että ikä tuo perspektiiviä ihan kaikkiin asioihin. Ja just toi, että sä kantasit vihaa ja kaunaa loputtomasti. Että kyllä mäkin olen antanut anteeksi mun kiusaajille, niin en mä ole ystävää. Ja tota niin, en tiedä, en tiedä moikka, moikkaisinko nyt, ei tullaanko me edes niin hyvin framilla. Mutta tota niin, en mä, ja se on tosi puuduttavaa kantaa sitä kaunaa ja vihaa sisällään. Ja sit katkeruutta ja niin kuin olla vihainen sitten helvetin pitkään. Pätee ihan niin kuin monessa asiassa. Eli niin kuin pettymyksiä tulee läpi elämän meille kaikille viikoittainkin ihan pieniä asioita. Mutta se, että me opitaan, opitaan prosessoimaan ja sitten kokonaisvaltaisesti tunteen näistä päästämään vaan irti. Joo, just näin. Ja mulla meni helvetin pitkään. Mä olin kymmenen vuotta saatana vihanen. Mä olin kymmenen vuotta vihainen siitä, mitä mulle tapahtui. Mä purin sen kaikki ympärille. Niin mä purin sen mun ystäviin ja frendisuhteitakin meni. Mä purin, purin sitä mun, kumppaniin ja mun poikien äitiin silloin. Ja se oli tosi, tosi, se oli tosi pimeä aikaa. Pari työpaikkaa mä oon kussut sillä tota, niin, vihaisella aggressiivisella käytöksellä. Niin, ja ihan oikeutesti saanut potkutkin niistä työpaikoista. Tai okei, okay, mut puhuttiin irtisanoutumaan itse, koska se oli simpelimpää. Joo, joo, mut, Mutta tota niin, joo vihaa ei kannata, kannata jäädä kytemään. Hei, mennään siihen tuota, niin paniikkikohtaukseen, mihin jäätiin. Olit kertomassa 18-vuotiaana iski ekan kerran. Kerro, mitä tapahtui. <tys> mitäköhän, muistankohan, mitä sä niinku ekan kerran tuli. Niinku, koska mä tiedän sen niinku, tavallaan nyt, nyt myöhemmin, että mitä mulla aina alkaa siinä vaiheessa, kun mä rupean heräilemään kolmen neljä aikaa aamuyöllä, mm -hmm. tunnin kahden unilla, niin siinä vaiheessa on niin kuin eka hälytysmerkki, että, koht, että kohta, tapahtuu jotain niin kuin päässäkin. Ja tota, eka oli unettomuus. Sitten vaan yhtäkkiä, mä, mä, mä en niin kuin saanut yhtään päähän, niin että missä se ekan kerran tapahtui. Muistan yhden sellaisen, että mä olin menossa niin duuniin. olin silloin tota, mä olin kesän, mä olin kesän, töissä mun tota, Fajan, niin tai samassa firmassa, missä Fajat työskenteli. Ja me oltiin mennä töihin ja mä muistan, että mä ahdistin niin paljon, että mä en pystynyt siis nousemaan autosta. Että mä istuin koko päivän niinku sellä pelkään ja mm -hmm. vaan niin kuin, tuli itkiä, ja tärisin siellä. Koska mua vain niin ahdisti, niin kuin tuntui vaan jotenkin ihan helvetin pahalta. Ja tota... Mutta mä en muista, missä se niinku ekan kerran tuli, mutta se oli sitten semmoinen... Niin sitten sit alkoi semmoinen niinku jatkuva ahdistus, mikä välillä tuli semmoisen niin se, se semmoinen, että se oli koko ajan semmoista, niin kuin teet sä se, seiskaa se, se, ja sitten se välillä aina löi sinne kybää. Ja tota, kauan kauan se taas kestänyt. No sit, sit, sit mä sain niin lääkkeet siihen ja se niin tasapainottu tietenkin. mm Ja sitten meni yhdeksän, mä olin niin, mä olin kun meni armeijaan. siellä mä niin lopetin lääkkeet. Intis mä poin itse asiassa tosi hyvin, oli, oli kauheasti rutiineita, et, niinku ehtinyt miettiä sitä, miltä musta tuntuu oikeastaan. Mm -hmm. <laughs> ja tota, se oli sitten niin cool. se oli ihan hyvä. Se oli, tai silloin ei ollut mitään, sitten musta mä tulin pois ja sitten oli taas hetken niin kuin ihan hyvä jakso ja sitten taas meni. <laughs> Onko sinulla vielä nykypäivänä paniikkihäiriöitä? Et tunnistat sä, jo, ja jos kyllä, niin tunnistat sä niitä triggeröiviä tekijöitä, mitkä sitten aiheuttaa sen? Koska mullakin oli, mä muistan, niin mulkin mullekin on muistikuva, että silloin ennen mun ensimmäistä masennusta, niin mulkin alkoi niinku häirinä häiri, se homma. Että mä asuttiin silloin pikkuhuopalaiheessa lasten äidin kanssa, ja tota niin mä tulin Dösällä aina Helsingin keskustassa, sitten kun mä olin keskustassa niin tulin sitten himaa. Niin mun piti pari kertaa jäädä Dösästä pois, ja mä en osannut selittää sitä tunnetta. Että mun oli vaan päästävä pois siitä Dösästä. Että joku siinä niinku ja mä en vielä tänäkään päivänä, mä en osaa pinpointata, mikä, mikä helvetti se oli, mikä tuota, niin aiheutti sen paniikkikohtauksen. No siis, siis en osaa itsekään sanoa, että mä en niin kuin, niin kuin aikuisia, niin on liittynyt aina jonkin niin kuin, niin kuin kuormitus. Semmoinen, että mulla on ollut vaan liikaa, liikaa juttuja, mitä mä handlaan. Ja mä koen, että esimerkiksi toi ADHD on yksi sitoista, koska se jatkuvasti on silleen, Jatkuvasti on silleen, että, okei, että mitä mulla on, että, mitä, mitä mulla on taas rästissä ja mitä mä oon unohtanut ja Sellainen, niin kuin, sellainen niin kuin, jos ei ole ADHD, sitä on vaikea selittää, mutta koska on aika tyypillistä, että adhd ihmiset unohtelee asioita, on haitmielisiä. Ja sitten siinä on jatku vähän jatkuvasti semmoinen pieni morkkis päällä. Niin sitten joskus vaan, jos on vaikka niin kuin tosi paljon duuneja, joku Dedis, äh, iso projekti, mikä pitää saada valmiiksi ja paljon, paljon niin liikkuvia palasia, palasi, mm -hmm. niin se voi olla välillä niin kuin henkisesti aivan todella kuormittava. Ja sitten yleensä, sit yleensä alkaa just se, että sit mä en enää nuku ja sitten mä tiedän mikä tahansa voi vaan triggeröidä sit sen, niin kuin, sen itse niin kuin paniikin. Mutta sitä nyt ei ole taas niin kuin... Jotenkin hauskaa, kun tuntuu niin etäiseltä, että sitten on niin kuin... Olisiko siitä nyt niin kuin kolme, neljä vuotta, kun viimeksi oli semmoinen niin kuin, tosi tosi paha, niin sitten se tuntuu jotenkin siltä, että on että se on ollut jossain edellisessä elämässä. Mm -hmm. Mäkin tunnistan tonne, että kun ottaa helvetisti kuormaa ja sitten lähestyy monet deadline, niin miten se, rupeaa, miten se rupeaa, sitten rassaa. Ja siis mäkin tykkään tehdä paljon, mä tykkään suorittaa paljon, mä tykkään suorittaa helvetin hyvin. Mä tykkään pitää itteni aktiivisena, mutta mun on pitänyt opetella viimeisimmän masennuksen jälkeen sellainen ihan uusi toimintamalli, että A, mä en ota he niin helvetisti hommia, vaikka olisi helvetin kiva olla monessa mukana. Ja kyllä mä kysellään leikkaamaan ja äänittämään, jos mitä hommaa, mutta mun on pakko rajata se. Vähän niin kuin James Hetfield, jos sä oot nähnyt Some Kind of Monster Dokkarin, mm. että silloin, kun se lähti vierotukseen ja tuli takaisin, se teki kuusi tuntista päivää, niin mun on pakko ollut... Pitää ne rajat ihan mun oman jaksamisen ja oman mielenterveyden kannalta. Ja se on ollut helvetin virkistävää, että mä osaan vetää ne rajat sen oman jaksamisen suhteen. Koska se, että mä ajoin itteen jatkuvasti äärirajoille ja joskus on hyvä puskea sitten äärirajoille, koska jotain pitää saada aikaiseksi. Mutta sitten kun se on jatkuvaa puskemista sitä muuria vasten, niin jossain vaiheessa sitten, niin kyllä ne ruuhia rupesi ainakin mulla, mulla näkymään. Että mä en vaan yksinkertaisesti pysty pystyt tähän. Miten sä sitten nykyään hanlaat noita ADHD-oireita? Oletko oppinut jotain rajavetoja tekemään vai tota niin, kun sä tunnet, että nyt tulee liikaa? Miten sä käsittelet sitä? Onko se vaikea pysyä erossa sitten siitä paljon tekemisestä sulla? No, tässä on tämä, tässähän tämä ristiriita on, että kun, niin kun, se mitä mä oon oppinut ADHD:stä, niin tai sen niin mulle niin parasta tapa selviytyä on siitä, että mulla on, että mulla on paljon rutiineita. Mm -hmm. Mutta kun mikä ei saa taas toistaa itseään, että ei saa olla sitten silleen, että esimerkiksi semmoinen, niin kuin, aina kun mä oon ollut jossain, niin teet sä yhdestä viiteen duunissa, missä joka päivä on vähän samanlainen, mm -hmm. niin Mä, koen, mä oon kokenut ne aina kauhean tyylisiksi ja ahdistaviksi ja masentaviksi ajanjaksoiksi. Ja sit sitten taas mä tarviin paljon tekemistä. Et jos mä, jos mä oon, niin kuin, mulla oli jossain vaiheessa että mä oon tosi paljon keikkaa. Mulla ei ollut mitään albumia silloin työn oli Mä olin just tehnyt levyn. Ja niin se tuntui, että mä lähdin viikonloppuun keikalle. Olin sen perjantai lauantai rundil, tuli sunnuntai himaan. Sitten mä ajattelin, että kuka ei kaipaa mua ensi viikon perjantaita. Ja tota, se tuntui siltä, että mä oon työtön kello rahaa. Koska mä pystyin kuitenkin, mulla oli sen verran, hyvä, niin kuin, sen verran hy hyvin sitä keikkaa, että mä pystyin kuitenkin niin kuin, käytännössä, jos mä halusin ostaa uudet lenkkarit, niin mä pystyin tekee sen yli Tai jos, niin kuin, semmoista, että ei tarvitse tavallaan miettiä, että onko mun rahaa tähän mm. tai tohon. Ja se kävi kauhean niin kuin ankeeksi. Ja niin mä, tarvin, mä tarvin tavallaan koko ajan jatkuvasti niin kuin tarpeeksi tekemistä. Mutta sitten mä oon pyrkinyt tekemään sen vähän niin, että mulla olisi niin kuin, nyt mä oon te, niin kuin tehnyt semmoisen aika pyhän päätöksen, että mä niin jos, jos se nyt on jotain, niin vaikka nyt esimerkiksi tällä hetkellä mä olisin tekemässä albumia valmiiksi, että meillä on niin kuin masteri pitää olla yli ensi viikolla valmiina. Mm -hmm. Niin nyt, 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 nyt on sitten niin ymmärrettävä, että pitää tehdä vähän pitempää päivää. Vähän enemmän, mutta normaalisti mä oon aika lailla pitänyt nyt kiinni siitä, että mulla on oltava se niin kuin kaksi vapaa päivää viikossa. Ja että niin mä koitan pitää työpäivät silleen kahdeksan tuntia mm -hmm. <laughs> eilenkin tein. olin, olin niin kuin aamulla ja tulin, tulin, ja himaan ja laskin, että, olin, mä ollut 14 tuntia poissa. Mm -hmm. Sillä että, mm -hmm. niin, että välillä onnistuu paremmin, välillä huonommin. Mutta tota, sit aina, sit aina, koittaa vain nollat ajatukset. Et, et kyllä mä niinku aktiivisesti koitan pitää kanssa huolta itsestäni ja ottaa sen ajan, että näihin käydä urheilemassa tai näihin lukee, että mulla joka päivälle sillä tunti kaksi, että mä eihin tehdä jotain kivaa, semmoista, mikä on tavallaan rentouttavaa, että mä eihin lukea tai mä katsoa leffa, mä eihin pelaa pleikkariin. Mitä, mitä se sitten onkaan? Mm -hmm. Mutta se on ollut mulle aika tärkeä se kyllä korostuu tosi paljon tässä, kun on jutellut, jutellu kanssa tuota, niiden rutiinit, varsinkin kun tuota, niin on, on, mielenterveyshaasteita ja miten ne rutiinit auttaa pärjäämään arjessa. Et mullekin on se, että jos mäkin olisin viite viiteen puskemassa samaa duunia, kun sitä vaikka jossain enestehtaalla, niin mulle ei ku pääkoppa kestäisi sitä. Et mä tykkään tuon rutiini, mutta mä tykkään, niin niissä on muuttuvuutta. Et siksi mä aikoinaan tykkäsinkin huoltomiehen työstä, koska se oli liikkuvaa. Mulla oli eri päivä, eri kohteita, mä pääsin liikkumaan, liikkumaan isolla alueella, mutta sitten se ei, jos mä joutuisin toistamaan samoja jut juttuja koko ajan, niin ei, ei, sekä ei tekisi hyvää hyvä mulle. Totta niin, miten sitten kun sä oot masentunut, niin miten tärkeitä rutiinit on sulle silloin? Pystytkö sä suorittamaan mitään, <laughs> mitään ruti rutiineja, edes pieniä? Jotain nyt varmaan, mutta sitten tota, tai se vähän riippuu, kun mulla on ollut, on ollut niin vähän erilaisia masennusjaksoja. Mulla on ollut sellaisia, että mikä ei vaan niin tunnu miltä. Mm -hmm. Että sä et ole varsinaisesti alakulone sä et ole silleen surullinen. Mm -hmm. Sä oot vaan niinku tuurta kaikkea. Joo, kyllä mä si ja kyllä mä silloin pystyn tekemään, niinku, mä pystyn, mä pystyn yllättävän pitkään tekemään sellaisia, niinku, mä en saanut siis kolme burnouttia takia, että mä, py- mä siihen kuitenkin, että sit mä vaan niinku teen asioita, että mä en oikein saa mitään kikseen niistä, ja sitten yleensä se johtaa siihen, että mä yritän tehdä asiat vielä kovemmin, mm -hmm. koska, koska, mä, koska mä ihmettelen, että miksei enää tunnu musta miltä. Mm -hmm. Mutta tota, niin kuin se, semmoisina masennusjaksoina, kun mikään ei vaan tunnu miltään, niin mä oon ihan funktionaalinen. Mutta sitten kun se menee siihen niin kuin tavallaan tosi, tosi syvään päätyyn, että ei vaan, niin kuin, ei, ei, vaan niin kuin pysty mihinkään, mikä ei innosta. Ei, ei pysty, niin kuin, ei, ei, jaksa nousea sängystäkään. Ja semmoinen, että niin kuin, tiiätkö, niin kuin, kuulostaa niin kuin ihan tosi ikävältä sanoa näin, mutta on tehty sellaisia ajanjaksoja, että ainut, ainut niin kuin ajatus, mikä tuo yhtään mitään sellaista niin fiilistä on se, että on kaiken päättäminen. Että se on ainut, mikä tuntuu silleen vaihtoeh, niin kuin hyvältä vaihtoehdolta. Ja niin kuin, ne, on, ne on ollut mulle niin kuin ainakin niitä pahimpia. Se on tuttuu kans itellekin. mulle ei yhtäkään masennusjaksoa, mulla on viisa, me, tähän mennessä, joka se on tullut se itse, ajatteleminen ja se it, itse murhaan toteuttaminen ja pari kertaa se on ollut lähellekin ja kerran kohtalo oikusta, niin se on keskeytynyt, että mä oon tässä enää nykypäivänä. Mutta niin on hirveä tuttuja fiiliksi, fiiliksiä. Vaikka sullakin on ollut niitä itsetuhoisia fiiliksiä ja kaiken päättäminen on käynyt mielessä, niin Oletko sä koskaan suunnitellut jotain, oletko ottanut tehnyt jotain konkreettisia askeleita siihen, että sä niinku, luopuit kaikesta ja vaihtasit hiippakuntaa? Vai onko sulla kuitenkin aina ollut sellainen joku, joku totani, punainen lanka, mistä sä saat pidettyä kiinni, että sä sitten pysyt täällä? On kaksi kertaa, niin kuin... Vai kuin... Niin kuin... mä en tiedä, mikä lasketaan yritykseksi, <laughs> mutta siis tota... Silleen... Eikä sitä kukaan ulkopuolinen niin voi arvioida, että se on ihan miten niin, oma päättäväisyys niin. on ollut ja mitä sä oot niin, tehnyt. Silleen, että niinku kolmesti yrittänyt sitten siinä mielessä. Silleen, että et vaan niinku ihan loppumetreillä ennen niin niinku, tavallaan kaikki on ollut valmiina. Niin sitten on vaan siinä vaiheessa niinku, joku pysäyttänyt. Ja onneksi. Niinku, onneksi joku on pysäyttänyt. Elämä on kuitenkin aika kiva matka kokea ja siis muthan pysäytti ihan, ihan puhdas sattuma, kun tota, niin mä aiko, aikoinaan seisoin Helsingin keskustan Stokkan tavaratalon katolla ja olin niin kuin mä muistan sen illan ja mä oon tässä puhunut, että mä en ollut suunnitellut sitä mitenkään. Että se tuli vaan spontaanisti, kun meillä oli kierroksia, mä oli yövuoro ja tota, niin yön aikana oli kierroksia siellä talossa, niin mun tuli vain spontaanisti fiilis, että nyt voisi. Ja silloin ei ollut lapsia vielä, koska lapsethan nykyään se mun niin kuin ihan viimeinen oli, olen korsi, mistä pitää sitten kiinni. Mutta tota, niin kuin siellä katon reunalla ja kaikki, mä en ollut paniikissa, kaikki oli rauhallista ja niin kuin, silleen niin maailma hiljeni ja niin kuin, Mä lähdin ottaa, niin kuin, mikä tuntui maailman täydellisimmältä sisäänhenkäykseltä. Ja sitten kun olin nojaamassa eteenpäin, niin, niin sitten joku soittaa torvea joku autoilija jossain päin. Ja sitten mä niin napsahdun siitä totani, täydellisestä niin rauhallisuuden fiiliksestä takaisin siihen hetkeen. Yksi, kaksi, mä onkin paniikissa siinä tota, niin katon reunaan. Mä vetäydyin ihan hysteerisesti takaisin sinne sisäkaton puolelle ja tota, ly, siihen tota, niin, tuhrustamaan sellaista itkua, mitä oli just meinannut tapahtua. Niin, se on ollut lähinnä, mitä mä oon käynyt. Ja tosiaan niin kun, Silleen vähän niin kuin leffanomaisesti, mutta yksi torven soitto siihen öisessä liikenteessä, niin se niin kuin keskeytti mulle sen koko homman. Tota niin, miten sitten ihmiset sun ympärillä? Miten paljon tota niin, perhe tuttava tietää sun mielenterveyshaasteista? Ja ootko miten avoin, avoimesti sitten heille puhunut aikaisemmin heistä, näistä jutuista? Ja miten he suhtautuu siihen? Mm, mä oon ollut aina tosi avoin. Minusta mm -hmm. tuntuu, että niin kun, mulla on siis kaksosisko ja pikkuveli isä ja äiti perheessä. Ja musta tuntuu, että mun kaksosisko on niinku hiffannut nämä asiat näkee parhaita. Silloin on ollut omat haasteensa myös. Mm -hmm. Ja niin kun, hän, hän, on jopa kerran, niin kun, meillä on vähän semmoinen, että me, niin kun mä oon mun broidin kauheasti tekemisissä, mutta, niin systerin kanssa se menee vähän jaksottaen, mutta ei, ei mitenkään samalla tavalla. Mm -hmm. Ja oli yksi tämmöinen niin kun, varmaan, varmaan niin kuin näistä mun kaikista yrityksistä se, mikä oli, niin kuin, mikä oli, lähimpänä. Niin just kun mä olin toteuttamassa sen, niin mun sisko soitti mulle. Ja sille mulla on sellainen fiilis, että sulle ei ole kaikki hyvin. Okei. Okay. Se, se oli, aika kuuluttavaa ja sitten tota, no, se, se jäi siihen se yritys, mutta tota, mä niin kuin puhunut, mä puhunut näistä ja niin kuin mun Perhe on onneksi koittanut tukea tosi paljon niillä resursseilla, mitä niillä on ja niillä niin kuin sillä ymmärryksellä ja tietotaidolla, mitä heillä on. Mm -hmm. Tietenkään kukaan ei ole niin kuin, niin kuin mitenkään ammattilainen tai tälleen näin, mutta on sitten tuettu ja on, niin kuin, on kannustettu hakea apua ja on, on mahdollistettu niin kuin, just vaikka terapiaan menemistä ja muuta. Silloin kun se on ollut vaikka taloudellisesti mulle mahoton asia, niin, niin on mä esimerkiksi saanut silloin tukea perheeltä. Ja, noin, että ja onneksi on pystynyt puhumaan. Meillä on sille ollut hyvä tilanne himassa, että meillä ei oikein ollut ikinä tabui. Silleen, niin ainakaan nämä, niin terveysasiat ei ole tabui. Että, mm -hmm. että, että, aina on voinut puhua niin kuin miltä tuntuu. Se on, se on, ollut musta niin kuin tosi rikkaus. Ja asia, mistä mä oon tosi kiitollinen. Se on tosi rikkaus, koska mä tuun sitten erilaisesta taustasta, että mun isä on vähän vanhoilliskonservatiivinen, tai vähän ja tota, niin meillä ei ikinä perheen kanssa ole puhuttu niin tunteista, ja sitten lapsena mä koin hirveästi ja alas, jos mä osoitin jotain tunteita, niin se kiellettiin, kokonaan sitten mun isän toimesta, meillä oli vasta nyt aikuisiällä, että kolme, neljä vuotta sitten me kokoonnuttiin perheen kanssa, minä, isä, äiti ja mun veli, saman pöydän ääreen, ja sitten No mä, mä, purin siinä niin omia tunteitani ja miten mä oon esimerkiksi kokenut mun fajan silloin pienenä ja mitä mä koen, että ei ollut sellaista avoin ilmapiiriä. Mutta sitten toiselta puolelta taas, kun kaikki ei ole niin kuin emotionaalisesti kykeneviä kohtaamaan sitten. Et esimerkiksi jos, jos nyt me kohdataan ekan kerran, sä puhumaan, tai ei, me, me, ei, kohdata ekaa kertaa, me ollaan vanhoja ystäviä, sä tuot mulle puhumaan itsemurhasta, niin sehän voi olla mulle kuulijana kans tosi rankkaa kuunneltavaa, jota mä en pysty prosessoimaan, että sä oikeasti haluat tappaa ittees, koska se ymmärrys ei riitä siihen, että sellaisia fiiliksiä ja ajatuksia voi olla jollain, niin kun ei ole emotionaalisesti kykenevä kohtaamaan sitä tilannetta, niin sitten voi tulla sellainen tosi kylmä fiilis. Esimerkiksi mun veli on emotionaalisesti vähän tunneköyhä, minun mielestä, joka ei pysty sitten kohtaamaan tiettyjä asioita. Esimerkiksi mun isällä oli, isällä oli tota niin syöpä ja mä sitten kun rundasin sairaalaa monet kerrat hätä, hätäkäyntejä, vein labroihin ja elin siinä koko ajan messissä. Ja sitten mun isä harmitteli, että tota niin Broidista ei kuulu mitään, mutta mä veikkaan vaan, että tämä on vähän se, että kun mäkin on tota niin, Sit ymmärrän syy-seurausyhtälöitä paremmin. Ja mietin aina funtsin, että mitä siellä voi olla taustalla, enkä tuomitse vaan, niin kuin, koska mäkin mä olin monta vuotta silleen, broidi on ylimiäinen, broidi on mulkku, mutta sitten on ruvennut hiffaamaan, että mistä se käytös kumpuaa. Ja siis mun broidillakin on muun mm. muassa yksi tosi väkivaltainen pahoinpitely. Et mun broidi tosi väkivaltaisesti pahoinpideltiin nuorena. Mä asuttiin silloin soukassa ja se tuli sinne tota niin, naama aivan paskana, kun oli toni skinit potkinut noin stilkäpeillä naamaa ja tota, niin it, it, itki mulle siitä hommasta ja purki mulle. Ja se oli niinku varmaan sellainen aidoin hetki, mitä mä muistan, että mulla koskaan ollut mun kun se niinku haki multa jeesiä ja haki tukeutu muhun ja haki apua. Ja se oli ihan vitun vahtava Mitun vahtava tunne ja niin hetki, vaikka niin, kun konteksti oli tietenkin ihan no, hirveä. Broidi on Mä turpaa. Sä oot Joo. <laughs> yeah, jo. Mutta niin, kyllä sekin on varmasti, koska niinku mennyt on muokannut meitä kaikkiin ja niinku meidänkin molempien kohdalla, niin kyllä se, sekin on varmasti niin, tapahtumana vaikuttanut Broidiin ja niin, kun, miten se niin, kykenee kohtaamaan tuollaisia niin, tunnepitoisia asio asioita nykyään. Mutta ja sinun ei, sun ei tarvi olla ammattilainen, että sä pelkästään kuuntelet. Et mulla oli yksi kaveri täällä eilen, tota niin, me puhuttiin kaksi ja puoli, kolme tuntia, että se pyysi nimenomaan, että voisi tulla juttelemaan, että mulle voi tulla aina juttelemaan. Ja sitä hänen tilanteestaan ja mä siinä vaan kuuntelin, kuuntelin suurimmaksi osaksi sitten. Mut se on tosi tärkeää. Se on no, niin todella, todella tärkeää. Ja että on ihmisiä. Ja esimerkiksi vaikka niin tietenkin Terapia on terapia ammattilaiset on ammattilaisia, mutta mm -hmm. jos ei vaikka niihin on resursseja, ei ole rahaa, ei ole mahdollisuus mennä terapiaan vaikka, niin onhan se, että on ihmisiä, kelle pystyy puhumaan avoimesti ja suoraan, niin onhan se tosi tärkeää. Ja vaikka se itsekin on jälkeen käteen miettinyt, että mulla on muutama frendi, niin kuin, kenen niin sietokyvyn rajat mä oon ihan varmasti ylittänyt niin kuin silloin, kun mä oon ollut tosi, tosi huonossa tilanteessa ja halunnut avautua ja vuodattaa ja purkaa sitä, mm. mistä on tietenkin niin pahoillani, mutta on myös kiitollinen, että ne kumminkin ne ihmiset oli silloin siinä, kun niille oli isoin tarve. Ja niin kuin, ja, ja, nyt tämä ehkä mennyt vähän tähän näin, että mun on niinku sanan, mulla ihan parin vuoden aikana tapahtunut että mä oon nykyään vaan tosi kiitollinen asioista ja semmoinen niin kuin, on tietynlainen niin mindsetti muuttu kokonaan, että et, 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 kun oli niin tavallaan just tosta, niin kuin mä oon miettinyt sitä, että niin kuin isoimpia syitä mun asennukseen on ollut mun minäkuva. Ja mulla on lapsesta asti esimerkiksi, mä tiedän, että mun äiti ei ole tehnyt sitä tarkoituksella mitenkään. Mm -hmm. Mutta koska mulla oli se ADHD, niin äiti koetti suojella mua vähän silleen, että tiedät sä, että, että hei, to, älä nyt, äläs nyt tee tästä liikaa numeroja, äläs nyt mene tonne ja niin kuin jos mä halusin jo, niin kuin, tiedätkö, mitä nyt lapset on silleen, että minusta tulee astronautti, niin mm -hmm. mä, ehkä sinusta nyt ei tule astronauttia. Ja, niin, ja sitten sit alkoi se kiusaaminen ja, ja tavallaan kaikki toinen. Niin mulla oli semmoinen niin kuin jatkuva niin kuin, että määristymä niin kuin itsestäni, että mä oon huonompi kuin muut, mikä on sitten tietenkin, tullut esiin jon, niinku välillä niin todella pahasti niin kuin sillä, että mä ylikompensoin sitä jollain muulla. Ja niin kuin ironisin tähän on, että ihminen, jolla on tämmöinen niin jatkuva alemmuuskonfleksi, niin sen ei pitäisi hakea julkista duunia. <laughs> <laughs> niinku, <laughs> mitenkään. Mm. niin, yhtään mitenkään. Mutta tota, Joo, siinä laittaa itseänsä alttiiksi niin kaikille, mikä, mikä, sitten vahvistaa. No siis jos ajatellaan, minkäksi, näin, että, että se, jos ajatellaan näin, että, se, jos ajatellaan että se tuntuu pahalta, kun se on kiusattu, mm -hmm. ja niitä oli tiedät, sä joku kymmenen kiusaaja. Sitten sä, sit sä, sä, teet, jotain, niin kuin teet musaa, tai jotain, niin on <coughs> no parhaimmillaan tiedät sä niin kymmeniä tuhansia runkareita kirjoittamassa jotain niin sinulle sulle mm-hmm. tai musta, Ja niin kuin eihän se, vaikka, vaikka olis täysin stabiili sinut itsensä kanssa, niin semmoinen niin kuin lukeminen itsestään ei tee kenenkään psyykkeelle hyvää, mutta sitten kun sä teet, sitten kun, sit, kun sä lähet jo siihen vähän niin kuin silleen, tiedät takamatkalta, niin, niin ei. Mut sitten niin kuin, niin kuin, mulle ennen kaikkea tavallaan tämä koko masennus ja muu juttu niin kuin tälleen nyt tässä vaiheessa, kun katsoo vähän, en, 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 tiedä, tiedä pystyykö ikinä sanoa, että on parantunut, mutta, mutta mä koen, että mä olen on aika hyvä, niin, kuin, niin, pitkään hyvä vaihe, että, että, että pystyy vähän tarkastelemaan niin taustapeilistä sitä hommaa. Mm -hmm. niin, niin, ennen, kaikkea niin kuin, mulle tämä on ollut niin, vaan niin kuin, aika pitkä ja työläs matka niin itsensä hyväksymiseen. Ja se, se pätee mun mielestä mielenterveyteen isomminkin. Et mä, mä en koe koskaan varmaan, että mä oon mielenterveyshommien kanssa niin kuin valmis. Että okei, nyt mä oon parantunut. Vaan kyllä mielenterveys on niin kuin elämän, elämän, mittainen matka. Että sitä oppii prosessoimaan paremmin ja paremmin. Että jos on niin kuin riittävästi tahtotilaa, tahtotilaa siihen ja raivia ja saa tuota, ni niin tukea, niin sä pystyt kyllä hallitsemaan ja pystyt elämään sen oman mielenterveyshaasteen kanssa, että Millainen sun minäkuva on sitten nykypäivänä? Et vaikuttaako se mennyt vielä siihen, miten sä näet itse nykyään vai onko sulla ihan niin selkeä tietoisuus siitä, kuka sä oot, millainen sä oot, mitä sä teet? Mm. No ihminenhän muuttuu koko ajan. Ja mm -hmm. Mä oon vielä mä oon keskellä prosessia, mutta mä oon, sanotaan, että mä oon oppinut pitämään itsestäni. Ja, silleen, ja mä oon oppinut hyväksymään ne piirteet musta, mistä mä en ole ennen välttämättä ollut niin innoissani. Mm -hmm tiedätkö mitä tarkoitan? mm tiedä, Niin, se on ollut semmoinen todella helpottava tekijä. Ja että en enää, että en mä enää ajattele niin jotenkin, että jos mä... Niin mitä mä nyt sanoisin? Mä, mä en enää niin kuin pahoittele mun olemassaoloa tai pienenä itseäni. Siis sillä, että mä olen joskus, kun mulla on vaikka siitä, että jos mä innostun, niin mä innostun. Mä oon aina näyttänyt tunteita. Niin sit, että mä, oon te- mä opettelin jossain vaiheessa siihen, että, niin kuin, että se on vähän väärin. että pitää aina vähän himmata. Ja sillä, että jos mä innostun jostain asiasta, niin saatan pitää niin kuin pitkiä monologeja siitä. Mm -hmm. Ja ennen mä olin aina vähän sillä, että sori, ei kaitaa niinku, teetkö sä puhuin jonkun friendin kanssa? Joo, joo silleen niin anteeksi pyytäjä. Et, et, sorry että et, sori, että kun ei kaitaa häiritsee, että mä jauhan tästä asiasta. Mm -hmm. ja nyt mä sillä, että tietenkin muita, pitää antaa tilan muille ja tälleen näin, mutta en mä enää siitä ole niinku pitäkään pahoilla, niin jos mä innossani jostain. Tai niinku tälleen. Niin ne on ollut, ne on ollut niin kuin isoja asioita. Ja sitten mitä, mitä, tu, mitä tulee mielenterveyteen, niin musta siihen pitäisi suhtautua samalla tavalla kuin, niin kuin terveyteen yleisestikin sillä, että et se välillä tulee mm -hmm. Niin Se kun. on just näin, mutta mä oon täysin samaa mieltä, että on osa terveyttää. Siinkin meillä on sellainen niin mun mielestä sanallinen ongelma, että kun puhutaan mielenterveydestä, niin moni assosioi saman tien, että hullu tai se tulee niin kuin mieleen. Mutta siis mielenterveyshan on vain mielenterveyttä, vaan sillä on moninaisia ilmenemismuotoja. Ja tuota niin sekin on. Mielenterveyskin on minulle se on ainakin vähän niin kuin fyysinen terveys. Et sitä pitää ylläpitää, sitä mieltäkin pitää harjoittaa ja hoitaa. Ja mä käyn kolmen viikon välein edelleen terapiassa. Mulla ei ole mitään akuuttia kriisiä päällä, mutta tota, niin mä käyn juttelemassa monesti ihan vain niitä näitä, että ei mulla ole mitään asiaa, mutta tällaista on nyt tapahtunut mun elämässä. Ja sitten mä oon funtsinut tällaisia, ja mulla on niin kuin ihan mahtava suhde Juhaan mun terapeuttiin, kenen kelkassa ollaan nyt oltu melkein 15 vuotta jo. Oh, so. se, on, pitkä terapiasuhde. Ja, mutta niin kuin, sama. Itsekin kävisin, jos mulla nyt olisi tässä nyt ei ole niin oikein silleen, halunnut laittaa rahaa tuollaisiin asioihin. Mutta tota, niin suosittelisin sitä kyllä kaikille, mm -hmm. koska musta se on, niin kuin, se on, ihan hyvä jatkuvasti niin kuin, niin kuin pystyä puhumaan, että parrata asioista, mm -hmm. saada, saada, vähän niin perspektiiviin niitä. Että sitten, se, että, ja yksi miksi mä tähänkin suostuin, kun tulen, oli se, että musta on niin häirinnyt aina, että mielenterveys jotenkin Jos me voidaan puhua meidän niin fyysisistä sairauksista, jos me voidaan puhua, niin tiedät sä, jos sä joudut onnettomuuteen ja sulla jää joku fyysinen vamma, niin sitten on ihan ok puhua, mutta jos joudut onnettomuuteen ja sitten jääkin niin kuin henkinen vamma, trauma, niin että siitä olisi jotenkin niin kuin, huono puhua tai se olisi jotenkin leimaissua. Ja se on musta ollut aina niin kuin, väärin, tyhmää. Mm -hmm. Niin sitten jotenkin ajatellut, että mitä enemmän näistä puhuu, niin ja mitä useampi ihminen näistä puhuu, ja niin mitä enemmän näistä puhutaan, mitä avoimemmin näistä puhutaan, niin ne koko ajan rikkoo sitä tabu ja sitten kun puhutaan positiiviseen sävyyn, että ei nää, siis mulle mielenterveys ei ole sen kummasempaa, kun mä vedän niinku vaatteet päälle tai keitä kahvia. Että se on mulle ihan niin arkipäiväinen juttu. Ja just se niin puhetapa, millä puhutaan, et ei puhuta niinku hiljaisilla äänensävyillä tai niin vähän masentavasti ja se ei ole tumma, puhuvaa, tota, niin se kaikki... Kuvamatsku esimerkiksi, mitä sosiaalisen medialla täytät sitä sun omaa, omaa niin se tapa, millä mielenterveydestä puhutaan, niin sekin on ainakin mulle silloin korostunut vaikutus, ja mitä mä Okeavan rikkiprojektilla projektilla halusin totia, meillä on pirtsakavärinen logo, ihmiset puhuu hymyilevästi, nauravasti, vaikka vaiheet on vai raffoja ja välillä, tota, niin mullakin on mennyt tunteisiin ja tullut kyyneliin näistä podcasteista, joo, mutta, mutta silti se kuuluu siihen, ja sille niin saadaan sitä avoimuutta. Mä haluan tarttua tuohon, kun sä sanoit, tota niin, että se, että sä opit tykkää itsestäsi, miten tärkeää se oli, niin mulle on vähän kiertoteitä tullut tietoa sitten. Mäkin tykkään itsestäni nykyään. Mä tykkään, millainen tyyppi mä oon nykyään, millainen musta on tullut. Mutta sitten mä oon kuullut argumentteja, koska mä tiedän myös, millainen kusipää ja paska mä oon ollut. Niin mä oon kuullut sitten ei suoraan ole mulle tullut, mutta joku on että miten toi voi tykätä itsestään, koska se on tehnyt näitä ja näitä asioita ja käyttäytynyt tolleen. Oletko kohdannut yhtään sellaista, että miten sä voit tykätä itsestäsi, kun sä oot ollut väkivaltainen ja sä oot ollut kusipää omassa menneisyydessä? Mä en niin. kutsu nyt sua kusipäässä. Ei, mutta siis, kusipä. siis, siis mä oon ollut kusipää. Mä oon pahempi ihmisiä, mä hmm. oon harvestanut ihmisiä. Mä oon loukannut mun lähimmäisiä, mä oon valehdellut, mä oon pettänyt. Mutta nämä on just kaikki sellaisia asioita, että jos sä vaikka politiikan kentällä, niin se on ikään kuin, että me ei oltaisi valideja puhumaan esimerkiksi koulukiusaamista vastaan, vaikka me molemmat ollaan sitten oltu kiusaajan roolissa. Että se jotenkin niin se mennyt... Se vaikuttaisi niin kuin siihen nykyisyyteen, että ethän sä voi nyt puhua sitä vastaan, koska sä oot itsekin ollut, mutta eihän se vittu niin siis ole. Kaikkihan riippuu aina kontekstista tietenkin. Mm. Ja kaikki on tapauskohtaista. Jos, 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 mä, jos mä aktiivisesti käyttäytyisin niin kuin mä olen joskus käyttäytynyt, niin mulla ei olisi varaa puhua mm. sitä vastaan. Tiedät että sä? Teidän? Sä et voi pitää orjia ja olla antirasistinen. Mm. Siis niin kuin, mm. niin kuin, tosi, tyhmä, tosi tyhmä metafora, mutta suunnatte anteeksi. Niin se, että mä oon ainakin tehnyt niin, niin ison duunin sen eteen, että mä pääsen niistä myrkyllisistä käyttäytymismalleista, niin kuin, mitkä mä oon oppinut, ja mitkä on ollut mulle ennen kaikkea selviytymiskeinoja. Niin mä koen, että mulla on enemmän kompetenssia puhua vaikka koulukiusaamisesta kuin ihmisellä, jota ei ole ikinä kiusattu tai joka ei ole ikinä kiusannut. Niin kuin, ää, niin kuin musta se on, on absurdi. Ja se, että joo, Tietenkin niin kun, no, on varmasti ihmisiä, jotka pitää mua edelleen mulkkuna. Ja on ihmisiä, ketä mä pidän mulkkuna. Mm -hmm. Ja todennäköisesti heidänkin, heidänkin niin kun, käytökseen on joku syy. Se, että harva, mä oon, niin kun, ehkä, ehkä mä oon vähän hippi mutta harva, mä, mä uskon, että harva ihminen tekee asioita sen takia, että on niin kun, puhtaasti pahoja. Vaan se on ennen niin kun, niinku esimerkiksi yksi sellainen niinku keskustelu minkä mä kävin joskus mun, niinku vanhan kiusaajan kanssa. Niin hän voi myös kauhean huonosti silloin lapsen Ja hän purkisen pahanolon kiusaamalla sitten muita. Mm -hmm. Tuttu ilmiö. Se on vähän sama, että mua kiusattiin, mä sain turpaan, mä vedin turpaan. Mm -hmm. Koska mä en osannut silloin mulle ei ollut minkäännäköistä näköstä outlettia, mulle ei, ei ollut minkäännäköisiä työkaluja käsitellä niin kuin niitä fiiliksiä, mitä, mitä, se jatkuva pelkääminen. Se, että mä joudun joka päivä juoksemaan koulusta jos mä sain mut kiinni ennen tiettyä pistettä, niin turpaan tuli. Sillä mä muistan, mä muistan sen, että, että, että kuusi tyyppiä hyppii mun päälle ja sitten semmoinen kundi, joka oli siinä kaupassa töissä, niin tulee sieltä häätämään ne pois, kun se näytti niin pahalta. Ja silleen, että so, niin kuin, Soitti mun, so, niin kuin antoi mun soittaa kaupasta kotiin, että mut tultiin hakemaan, ja mä sain piilotella siellä, kun mä olin ehkä tiedät, 11. Mm -hmm. niin, tota, niin, kuin, niin ei mulla ollut työkaluja. Ja harvalla, niin kuin varsinkin lapsella, nuorella on työkaluja. Ja se on, niin kuin, mulle, mulle, mulle ei nyt ole mitään semmoista, että pitäisi nuorelle ja lapsille tehdä enemmän tunnekasvatusta ja opettaa tunnetyötä. En mä tiedä, mulla on mitään ratkaisua siihen. Mutta se, että se on musta aika inhimillistä ja ihmiset tekee sitä, että jos ne voi huonosti, niin se huono olo purkautuu tavalla tai toisella. Melkein kaikki. On ja useimmitenhan se purka, purkautuu sitten niihin meidän läheisiin ihmisiin, koska me luotetaan siihen, että, tai mä oon ainakin luottanut siihen, että ne mun läheisimmät ihmiset, ne kestää sen kuorman, mitä mä niin siirrän. Siirrän sitten vähän heille. Mä en sano, että se on oikein, ja siis mullakin on pitkä tie, että mä oon opetellut purkamaan niitä totani, paskoja ja negatiivisia fiiliksiä niin kuin sellaisella positiivisella tavalla ja niin positiivisiin asioihin. Esimerkiksi, että mä lähden kuntoon, että mä painun lenk lenkille ja että mä koen ne niin ikävät fiilikset kokonaisvaltaisina, koska se on niin helppoa, että Tota niin, tulla himaa ja ruveta kiroamaan niin kumppanille esimerkiksi, miten paskatyöpäivää on ollut, ja sitten siirrät sitä negatiivista fiilistä, fi, fi, fiilistä eteenpäin. Mutta niin kuin sä sanoit, ei lapsilla ole sitten työkaluja niin käsitellä sitä. Ja mäkin uskon, että mun kiusaaja, mä en koskaan käynyt mitään dialogia kenenkään kanssa, mutta mä uskon, että sielläkin on jotain syitä. Seuraus oli se, että mä sain turpaa. Mutta siellä on jotain syitä ollut sitten taustalla, jotka ajoivat siihen niin se, seuraukseen ihan, ihan sata varmasti. Mm. Totta kai. Totta Ja toi, että, että niin kuin se, että pitääkö ihminen tuomita loppujäkseen sen takia, että se on tehnyt jotain, niin sekin riippuu täysin kontekstista. Se, sillä, että... se riippuu. Mun terapeutti sanoi hyvin, tota, niin, kun mä pohdin viimeisimmässä masennuksessa, että miten vitussa mä annan itselleni anteeksi. Totta kai masentuneena mulla oli todella paha, mä olin todella syvällä suossa, niin kaikki vahvistui, kaikki fiilikset. Niin, mu... Isoin teema oli, että mitä mä annan itselleni anteeksi, niin, tota, niin terapeutti laittoi sen hyvin, että ne asiat, mitä me tehdään, vaikka mä jonkun tietyn asian vaikutuksen johdosta, niin ne meidän tota, niin vastareaktiot siihen reaktioon, niin me ollaan vähemmän syyntakeisia. Jos meihin on vaikuttanut joku asia, joka johti siihen tekoon, se ei vapauta kokonaan kokonaan meistä, meitä siitä seura, seuraamuksesta, mutta se tekee meistä vähemmä, vähemmän syyntakeisia ja, ja sen takia sitten ei, mitä asioita ei pidä udohtaa, mutta pitää osoittaa itselleen sellaista armellisuutta, mä en nyt ollut täysin kontrollissa, vaikka mun pitäisi olla, mutta sekin on ollut mulle, kun sä mainitsit, että sä oot tehnyt iso, du, iso duuni ja iso matkan, tota, niin, että, mi, että, siis, että millainen sä on ollut, millainen sä oot nykypäivän mä oon tehnyt ihan saman ja mulla on välillä todella vaikea vakuuttaa mun tota, niin poikien äitiä siitä, koska hän on elänyt mun vierellä siinä, kun mä oon ol, se kymmenen vuotta, kun mä olin vihane ja mä olin aivan saatanan paska kumppani ja mä räyhäsin ja aiheutin ongelmia ja mulla oli paska asenne ja niin kuin mä ihmettelin, että hän pysyi niin pitkään mun vierellä ja sitten on kaksi ihanaa lasta vielä, mistä on tietenkin kiitollinen Mm. Mutta hän on nähnyt sen niin kuin paskimman jaksoja. ja mä joudun tänäkin päivänä vakuuttelemaan ja mä monesti toistan, mutta enemmän mä toistin sitä, että kun mä yritin vakuutella, miten pitkä matka mä oon mä en ole enää se sama tyyppi, niin enemmän mä toistin sitä niin kuin vihan säästämänä aggressiivisesti ja nykyään mä rauhallisesti totean, että mä en ole enää se sama mies, jos meiltä ajautuu johonkin vähän konfliktiin, niin mä Kerro vaan, mä en ole enää se sama mies, että sä et ole näkemässä sitä nyt enää, me erottiin jo kuusi vuotta sitten, mutta tota niin, mä en ole enää se sama mies, niin miten paljon tai ilmeneekö sulla vielä, että sun menneisyys vaikuttaa suhun kautta ihmiset, jotka on tuntenut sut sun pahimpana ajanjaksona, niin tuleeko sieltä vielä sellaista, ikävää vibaa, fiilistä jopa kommenttia siitä, että no mut kun sä oot tollanen räyhäpete ja tappelia. vai onko sun niin terve itsetunto nykyään, että sä tiedät kuka sä oot ja voit tyyne, tyyne, tyynesti todeta, että mä en ole enää se sama jätkä. Voin, voin todeta. Ja se, että no kun mulla periaatteessa niin kuin väkivaltainen väkivaltainen käytös, se loppui niin kuin just mitä mä olin, 18-19. Mm -hmm. Ja olen mä, mä, nyt toki joutunut aikuisella, on joutunut valitettavasti puolustaa itseäni, mutta ne on ollut just niitä tilanteita, että mä oon joko, joko puolustanut itseäni tai jotain toista, joka on ollut vaarassa. Et en mä, en, mä, en, mä, en mä, niin sen jälkeen, kun mä oon täyttänyt 20, niin en mä oon, tota, halunnut tapella kenenkään kanssa. Ja, niin mm, ne ystävät, ketkä mulla on niin osa mun parhaista ystävistä on ollut niin kuin, kuviossa aika pitkään, niin ne on sitä matkaa todistanut. Ja ne on, ne on, ne on, ne on niinku nähnyt myös, miten kovasti mä teen töitä sen eteen, että mä muutun. Niin kun, ja niin kuin, tietenkin on niin kun silloin, kun mä oon vaikka voinut huonosti, niin mä oon ollut aika toksisissa, toksisissa, ihmissuhteissa, missä mä olen itse myös ollut hyvin, hyvin toksinen ihminen tietenkin, koska, koska siinä tilassa ei välttämättä niin kykene mitenkään normaaliin parisuhteeseen, eikä myöskään välttämättä vedä. Mä, niin kun mä huomasin, että mä vedän puoleen, niin se mun teki sen, että mä tosi usein ihastuin tyyppeihin, ketkä ei ollut oikein valmiita. Et ne, oli, ne oli, ne oli, jo, ne oli jollain tasolla rikki, mm -hmm. koska mä ajattelin, että hei, mä teen itsestäni tarpeellisen. Et jos, mä, autan sua korjaa itsestä, niin sitten sit tavallaan, tiedätkö mä riitän. Tiedän tuntee ja tosi hyvin. Sitten kun mä tiedostin sen, ja mä huomasin, että mä enää niinku viehäty ihmisestä. Mä muistan, mä olin tosi jonkin aikaa, että niinku missä Daami kertoi niin kuin, tilanteesta. Ja sitten sanoin silleen, että itse jos mä olisin tavannut kolme vuotta sitten, mä olisin varmaan rakastunut sinuun. Mutta tota, mm -hmm. et, et, ei, että nyt tiedät, sä, toivottavasti saat kaiken kuntoon. Tällä näin. niinku et, mutta ei, niinku ei, mä väistän tämän luoden. Niin tota, ei myöskään enää niinku tavallaan viehätys samanlaisesta ihmisestä. Tai semmoinen niin silloin, kun oli itse niin sitten ne piirteet toisissa. Niin se rikkinäisyys toisessa oli niinku hyvää hyvä asia siinä mielessä, että sitten niin kuin, että esimerkiksi mä muistan, että mä joskus tapailin niin yht, yhtä, tosi kivaa tyyppiä ja sitten mä ajattelin, että ei kun toi on niin tasapainoinen, että en mä, en mä voi mitenkään lähteä tähän hommaan, että, että mähän pilaan toi, mä pilaan kuitenkin kaiken, mm. tota, niin sitten taas kun joku, joku, joka oli vähän niin samassa tilanteessa tai vielä jopa vähemmän, nimenomaan ei yhtä pitkällä sen prosessin kanssa, niin sitten sit nimenomaan kiinto sellaisiin, sellaisiin tyyppeihin siitä, nyt ei vaan harvemmin seuraa mitään hyvää. Ei siitä seuraa hyvää, mulla on itselläkin tosi paljon, paljon siitä kokemusta, että mun poikien äidin jälkeen mä rakastuin yhteen miin ihan ja kai. Ja siis ne hyvät hetket on vieläkin hyviä ja mä muistelen niitä lämmöllä ja niin kuin siis valehtelisin että en vielä rakasta kyseisen henkilöä, mutta Siinkin oli tosi toksisia piirteitä, että hänkin oli rikki, mä olin rikki. Ja tota, niin just varmaan niin kun se, niin kun sä, mitä sä just äsken kuvasit, niin meillä oli ihan samalla tavalla. Ja sitten... Niin kun... Hurt people hurt people. Mm. Ja sitten... Niin kuin retroperspektiivissä, että mä ymmärrän tiettyjä toimia, mitä toinen teki, koska mä oon itse ollut niissä tilanteissa. Ja mä näin niin kuin samankaltaisia kuvioita, mitä mä sitten vertasin niin nuorempaa mäkin olen toistanut samoin samoja toimintamalleja ja mä niin kuin uskallan väittää, että mä tiedän, mistä ne johtuu. Ja sitten hän sairastui meidän suhteen aikana keskivaikeiseen masennukseen ja rupesi toistamaan samoin toimintamalleja, mitä mä oon tehnyt. Ja mä ymmärrän tosi hyvin, miksi esimerkiksi hän päätyi, päätyi pettämään. Ja mä ymmärrän, miksi tota niin, mulle räyhättiin niin kuin aivan aiheetta tietyissä asioissa. Mä ymmärrän ne syyt siellä taustalla. Ja mä niin kuin osittain Lähdin pois osittain, mä annoin ajaa itteni pois, koska mä märsin, että, niin että mä en voi enää olla tässä, koska tämä ei ole hyväksi mulle. Ja mä, siis mä toivon, että hänellä on todella kaikki hyviä, että hän on lähtenyt ottaa niitä askeleita siihen totani, kohti, kohti sitä parempaa itsetuntoa. Ja hän saa itsestäänkin ehemmän ihmisen, mutta siinäkin oli niin kuin kaksi rikkinäistä ihmistä. Ja edelleen siis ne hyvät asiat, ne hait, ne oli vitun hyviä. Ne oli aivan törkeen hyviä, mutta mullekin tuli sellainen narkkarimainen... Sitten niin narkkarimainen tarve siihen, tota, niin niihin hyviin juttuihin. Ja mä katsoin sormien läpi sit niitä paskoja asioita ja annoin niinku esimerkiksi vettämisenkin anteeksi, koska mä janosin niitä hyviä juttuja. Mä janosin mm. niitä hyviä puolia. Ja... Mutta tällaiset suhteethan on usein aikaisemmin vuoristorataa, mm. ja on tosi repivää. Ja se on just sellaista niinku suurta draamaa koko ajan. Mm. Ja, ne, ja, sill ja silloinhan ne huiput tuntuu helvetin hyviltä, mm. mutta sitten kun ne pohjat tuntuu mä saan aivan helvetin pahalta. Mm-hmm. Mutta kyllä sun pitää olla ehjä ihmisenä. Ja mun eikö sä käyt joskus lausetta, että ehkä kaksi niinku puolikasta tekee yhden ehjän ja tälle jälkikäteen ahteltuna. Tota, ei, no, ei, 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 <laughs> ei, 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 tee. joo, joo, se oli silloin niinku kauhean romanttisen kuulosta ja niinku, että joo, on se varmaan, <laughs> mutta jälkikäteen niin ei vittu. Me just eilen puhuin mun kaverin kanssa tässä, että miten, kun he käy pariterapiassa, että miten se on hyvä juttu, että työstetään sitä suhdetta ja niinku pysytään kimpassa. Mutta sitten, että kyllä sun pitää niinku yksinään omilla tolpillaan kanssa olla ehjä ja ehjä ja niin kuin sinut itsensä kanssa ja omata, omata sitä vahvaa, vahvaa itsetuntoa sitten. että tota, niin, sä pystyy, koska jos et sä voi hyvin, niin ei sulla ole resursseja kanssa niin kuin tehdä, sit, ruoda, niin kuin siirtää hyvinvointia tai niin kuin esimerkiksi huolehtia muista ihmisistä sitten ei sun allanko. ympärilläsi. Ei ollenkaan, joo. Niin kuin, ja mä nyt en sano, että jos sä oot vaikka masentunut tai sulla on ongelmia tai Käsittelemättömiä asioita, että, että, että ei voisi olla suhteessa, ettei voisi olla onnellisessa toimivassa suhteessa. Mut todennäköisyydet siihen on, että, että siinä oireilee ja purkaa toiseen. Ja aina kun Joo. omaa pahaoloaan purkaa toiseen, niin se on musta aika lailla niin kuin myrkyllistä. Se on kokemuksen ja se on tosi toksista. Niin. niin. Ja... ja se ei koskaan tee hyvää sille parisuhteelle, Mä... ei ikinä. Ei. Ei, et sitten niinku tavallaan ehkä se, että jos, jos siinä on tosi selkeät rajat, niin se voisi toimia. Mutta toi ajatus, miten mä tiedän, mäkin olen joskus ajatellut että kaksi puolikasta tekee koko ajan. Ei tee, ei. Vaikka se on miten romanttisen kuva kaks aluksi. Kaksi se on hidastettu hirvikolari. Joo. <laughs> <laughs> ja niinhän se on. Kaksi ehjää vahvaa tekee niin kuin mahtavan kokonaisuuden, mutta kaksi rikkiä näistä, niin mä en sano, että se on mahdotonta, mutta on se likimahdotonta, että se toimisi. Joo, mieluummin niin kuin lankkinkorja itse Se on just näin. Hei, pari, pari kysymystä vielä loppuun, ruvetaan lopettelemaan. Totani nykyään kun sä puhut mielenterveydestä, niin millainen, fiilis, kerro, kerro vähän, niin millainen fiilis se on? Koska kun mä puhun mielenterveydestä, esimerkiksi nyt näitäkin podcasteja tekee, niin mulla on aina aivan saatana hieno tunne. Ja just se, niin kun, kun, ei mitään avoimesti voi puhua mistä vaan, niin millainen fiilis sulle tulee? Tai kun sä koet niin kun turvaa, turvallisuutta puhua mielenterveydestä No mä oon tehnyt sitä just vähän, tai joku, mä oon tehnyt musaa 15-vuotiaasti. Hmm niin alkuun mulle niin kirjoittaminen oli sitä, että mä vaan jäsentelin ajatuksia. Ja sitten niistä rupesi niin mä aloin tykkää räpistä, niin niistä rupesi tulemaan sitten niinku riimejä, mm -hmm. silleen, säkeitä. Ja sitten, sit kun mä aloitin mun soolouran, mun, mulla oli mun Broidin bändi, tai on meillä edelleenkin bändi, mutta se ei ole hirveän aktiivinen. Mutta tota, silloin kun mä aloitin mun soolouran, meidän bändi meni telakalle, niin, ja siinä, nimenomaan siinä näkökulmayhtiössä oli paljon sitä, että mä pystyin. Siinä oli pa paljon niin kuin introspektiivistä musaa. sitten kun mä aloitin sooluorama, niin mä päätin, että nyt mä kokeilen, niin kuin, nyt mä kokeilen tehdä jotain tosi, niin kuin, täysin jotain muuta. Ja, että nyt, nyt katsotaan, että pystyykö mä tekemään niin kuin, isoja pop tai semmoisia isoja hukkeja isoja... Osaanko tehitte tehdä hittejä ylipäätänsä? Mm -hmm. Ja tota, äh, ilmeisesti osasin, koska niitä tuli. Mutta tota, Siis mä jotenkin ehkä hävitin sen niin kuin asian, mistä mä aluksi sain ne Eli mä pystyin nimenomaan, että se oli mun tapa jäsenellä mun ajatuksia. Se oli mun tapa hahmottaa maailmaa. Ja niin kuin, tietenkin puhuin mä mun, puhuin mun tunteista ja puhuin mun ajatuksista, puhuin mun mielenterveysongelmista mun viiseissä niin ennen. Ja sit kun, mä, sit kun mä ajattelin, että mä teen nyt niin kuin, nimenomaan, nyt mä haluan kokeilla, osaksi, hittejä osaanko mä tehdä niinku toisenlaista musaa, niin mä vähän niinku hävitin sen. Ja nyt sitten tuossa viimeisimmässä, viimeisimmässä tota, niinku, minkä mä koen niin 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 jollain tasolla olevan niin diipein jakso, mikä mulla on ollut, niin, niin mä aloin tekemään sitä taas. Et mä, mä, jotenkin, mä tulin siihen tulokseen, että mä en enää, mä enää pysty tekemään tätä, tämän tietyn tyyppistä musaa. Ja mä rupesin taas tekee sitä, että mä rupesin kirjoittaa vaan siitä, mitä mä tunsin. Ja se oli sitten kauhean vapauttavaa. Ja se myös helpottaa asioista puhumista, koska niinku mä en yhtään mitään, mitä mä en ois sanonut niinku suoraan tai jonkun kielikuvan kautta jossain mun biisissä. Mä oon, mä oon laittanut niinku kun, niin kun, kun mä aloin tekemään sitä, niin mä, mulla oli periaatteessa leipi melkein valmis. Ja mä päätin, että sitä ei julkaista. Ja sitten me, niin kuin, mä olin tehnyt semmoista, niin kuin, mitä mä kutsuin terapiaprojektissa, mm -hmm. mikä tuli ulos sitten, nimellä Katastrofiin sattuessa, koska se tuntui vaan sit, niin kuin aidommalta ja rehellisemmältä musiikilta. Että tietenkin ei sille, semmoisella musa välttämättä mennä enää mihinkään niin kuin festareiden päälavalle, mutta... Paitsi ettei siinä ole festareiden Mutta yleisesti ottaen, mm -hmm. se ei ole niin kaupallista musaa. Mutta taas sen tekeminen on niin kuin vapauttanut sen, että pystyy, että mä rohkaistuin myös puhumaan näistä asioista, mitä mä oon aina kuitenkin ajatellut, että pitäisi pystyä puhumaan. Mm -hmm. Ja se, että niin kuin on paljon tabuja vieläkin, mistä ei niin kuin haluta vaikka puhua kauheasti ja niin kuin monille lääkitys on ja varsinkin niin kuin vaihtoehtoiset, vaihtoehtoiset lääkemuodot tai hoitomuodot, niin ei itse... Niin kuin Mä yhden tietenkin ymmärrän, että ei kukaan ole ollut laittomuuksista, mutta niin vaikka tiedän ihmisiä, ketkä, ketkä, hoitavat onnistuneesti masennusta tai traumoja, mutta ei välttämättä ihan niin laillisin keino. Esimerkiksi mm -hmm. psykedelian käyttö ja tämmöistä asioita. Niin niistä, niissä on vähän niin vielä semmoista, ehkä niin tabulain mukaan, mutta kyllä mä niin on kokenut sen, että mä mieluummin puhun suoraan. Ja jos se voi rikkoa yhtään lisää sitä ei tai auttaa jotain ihmistä, joka on samassa tilanteessa, niin se on niinku arvokasta työtä. Se on arvokasta keskustelua. On, ja sillähän me rikotaan tabuja, että me puhutaan asioista ja me puhutaan nimenomaan oikeilla termeillä. Ne on joskus raakoja ja ne on joskus raffeja, mutta tota, niin sillä me luodaan sitä aitoa muutosta, että niinku ollaan täysin sataprosenttisesti avoimia. Ja niinku sen on huomannut tästäkin konseptista, että kyllä se avoimuus, kyllä se luo niin avoimuutta. Ja sitten mulla on se, mitä oli silloin, kun lähti tekemään tätä, että jos yksi ihminen saa jeesia siitä näistä podcasteista, niin tämä on täysin se tekemisen arvosta. Että jos siellä on se yksi tyyppi, joka kuuntelee näitä, niin... Eikun, nimenomaan? Tämä on ihan just se arvos. Mun ei tarvitse tavoittaa miljoonaa niin miljoona yleisöä. Ja siis, mitä sä sanoit silloin, kun me tavattiin tota, ekan kerran, sä sanoit, että mä teen sovitustyötä. Niin. Joo, kun mä mainitsin, että totani, kyllä mua itsekään syy tehdä tätä podcastia siinä mielessä, että mä pystyn katsoa paremmin itteeni peiliin, mutta tämä on sovitustyötä mulle, sä oot siinä ihan oikeassa. Viimeinen kysymys. Ihminen, joka on nyt masentunut, ahdistunut, kuunnellut meidän podcastia tähän asti, niin mitä sä, mitä sä neuvoisit? Mistä, mistä, löytää energiaa ja miten käsitellä niitä totani, ikäviä fiiliksiä? Hyväksy. An, niin kuin mä nykyään sanoisin, että anna niitä tulle. Se, että älä, häpee niitä, älä vastusta niitä. Niin kuin otan Ja... Niin, tietenkin se voi tuntua tosi pahalta. Ja, et, ja sit, mä, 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 uskon, mä uskon terapiaan enemmän kuin mihinkään muuhun hoitomuotoon. Mä uskon Niinku lääkkeet on tosi jees akuuttivaiheessa, jos sä oot silleen, että sä saa, niin mikään ei toimi, niin sit syö jotain lääkkeitä, mikä tasaa sen. Mut sit terapia. niinku se on musta paras. Ja musta sitä, niin että et jos, jos tuntuu vähänkään siltä, että pitäisikö mun hakea apua, niin joo, pitäis. Et sitä ei kannata, niinku mä oon monta kertaa tehnyt sen, että mä oon ajatellut, että kyllä minä perkele, kyllä minä pärjään. <sum> No en pärin. Ja jos olisin hakenut apua vuotta aikaisemmin enkä siinä vaiheessa, kun mietin junan alle hyppäämistä, niin mä veikkaan, että mä en olisi myöskään joutunut olemaan niin kuin, niin kuin se toipumisaika jos ollut niin pitkä. Anteeksi kielenkäyttö. Ei hätää, täällä ei ole sensuuria. Täällä saa kirjoilla, että puhua aidosti ja tuntua just siltä, miltä tuntuu. <laughs> Mutta toi oli hyvin hyvi, hyvi ja tosi hienosti tiivistetty ja nimenomaan se, että hyväksyt se tilanne, hyväksyn ne tunteet. Et meillä on niin kuin luontaisesti taipumus totta kai pyrkii kaikista negatiivisista eroa niin kuin hirveällä vauhdilla. Ja se on ihan ymmärrettävää, se on kuuluu ihmisluonteeseen. Mut on myös asia nimeltä toksinen positiivisuus, mikä on ihan vitun myrkky. Mm. Sä, good vibes only, ei fuck your good vibes että et, sitä ei ole. jos, niin hey. ei. Ne huonot tunteet, ne kuuluu elämään. Ne, niin kuin, jos negatiiviset tunteet ja negatiiviset ajatukset pitää sulkea pois, niin siitä ei kyllä seuraa mitään hyvää. Siitä ei seuraa mitään hyvää, jos alkaa se mato alle, jossain vaiheessa siinä on pitu epämukava kävellä siinä niin. matolla, että siellä on niin kuin hirveästi kamaa, mitä sä et ole prosessoinut. Mutta koke, no. <laughs> tunteet kokonaisvaltaisena, hyväksykää, että nyt te on, saattaa olla sellainen tilanne, että nyt mä en pysty, nyt tämä masennus prässää mua, tästä menee aikaa, mutta mä pääsen täältä ylös. Just näin. Ja melkein aina sieltä pääsee ylös. Pääsee ylös ja niin kuin, kyllä meillä on sellainen perustavanlaatuinen velvollisuuskin, heittomerkkeihin voidaan nyt laittaa, niin kuin, että vaan päästä asioissa eteenpäin. Koska el elämä vaatii tulla koetuksi. Ne paskat fiilikset ja ne hyvät fiilikset. Ja mm -hmm. kuitenkin aika makee trippi sitten pysyy täällä. Ja onneksi ollaan molemmat täällä vielä tekemässä podcastia tänä päivänä. Hyvä, mahtavaa. Iso kiitos, että olit vieraana. Kaikkea hyvää jatkoa. Tullaan näkemään varmasti jossain kohtaa. Kiitos katsojat, kiitos, kiitos kuuntelijat, että tulitte kuuntelemaan taas uutta podcastia. Tulkaa jälleen Mestiin. Tällä hetkellä mä en muista päivämäärää, milloin seuraava vieras tulee, kuka tulee, milloin se julkaistaan. Mutta podcastit tulee jatkumaan. Kiitos Tuomas, kiitos katsojat, kuuntelijat ja kuten aina, olkaa ihmisiä ihmisille ja muistakaa, että on täysin okei okay, olla rikki. Se on ensi kertaa asti. Morjens! Kiitos! Moi!